mun nimi on Joona ja tervetuloa seuraamaan uutta videota. Tänään me ollaan tosiaan täällä mökkimaisemissa ja mä pyysin teitä laittamaan teidän seuraajien lempiherkut mulle, joten tässä on osa niistä. Eikö haluta maistella? Ensimmäisenä tuttua tutumpi aakkoset choko. Mä oon kyllä näitä jo syönyt, mutta mun muistikuva oli siitä se, että nää on aika hyviä. Joten testataan nyt. Mä otan tällaisen suklaa ja päärynää ja salmiakakkia ja keltaista. Kyllähän tää on klassikkoherkku ja kyllä mä oon näitä aika paljon syönyt. Joten maku on kyllä myös aika hyvä, joten arvosanaksi mä sanoisin joku sellainen 3,5/5. On siis hyvä. Seuraavana meillä on kirpeä TV-mix karkkipussi. Otetaan tämmönen. On aika hyvä. Mä en ite hirveästi tykkää kirpeästä karkeasta ja sen takia tää arvosana ei oo hirveän korkea. Mutta on nää yksistä kirpeästä karkeasta niin yksistä paras totta kai, mutta mä ehkä annan näille 2/5 tai no 2,5/5. On nää ihan ok, mutta ei ehkä mun lemppareita kuitenkaan. No niin, tähän väliin pikainen tämmönen pikku mainoskatko, jos mä haluan sanoa teille, että muistakaa ehdottomasti laittaa se kanava tilaukseen ja tykkäystä videolle ja laittakaa samalla myös sitten se kello päälle, niin te saatte aina ilmoituksen siitä uudesta videosta. Ja tosiaan ollaan nyt täällä mökillä kesäloman vietossa ja tässä sitten yritän tätä kalaakin tässä saada, mutta sen verran matalalla on ollut nyt vesi tänä kesänä, että ei varmaan hirveämmin kalaa ainakaan tästä tuu, että veneellä pitäisi sitten vähän tonne syvemmille vesille lähteä sitä kalaa haluais, mutta joo, no eiköhän me mennä takaisin herkkujen pariin. Seuraavaksi meillä on tämän videon ensimmäinen suklaapatukka. Tää on tosiaan Mars suklaapatukan pikkuveli Bounty ja tää on tosiaan Yhdysvalloissa valmistettu. Tää tosiaan jakaa paljon mielipiteitä kookoksen takia. Tai no ehkä se kookos siinä ei niitä sitä mielipidettä jakaa, mutta myös tää patukka siinä samalla. Ei, let's testataan. Mä en tiedä mikä mulla, mutta kookospatukka eli Bounty on ihan sairaan hyvää. 5/5. Ihan paras. Ja seuraavaksi meillä on klassinen vanhat autot. Tääkin on kyllä semmonen karkki, joka varmasti niinku jakaa mielipiteitä. Mä en kyllä ite oo kovinkaan suuri salmiakin ystävä. Mä kyllä laikkaan tosta lakritsista, mutta en oikein niinku salmiakista, mutta testataan. On kyllä kovaa. En oo kyllä myöskään näitä kovien karkkien ystävä, joten kyllä sekin tätä nyt arvosanaa laskee, mutta tää jälkimaku on semmonen vähän raikas jälkimaku. En ite kyllä hirveästi tykkää, mutta arvosana ehkä joku semmonen, no ehkä joku 1,5/5, siis ei tää oo kovin hyvä. En tiedä, ei oo hyvä. Sitten taas kotimaista suklaaosaamista, eli kaikkien tuntema Carl-Fazerin suklaa, mutta tässä on twist, että tässä on myös valkosuklaata päällä. Valkosuklaa on kyllä monille yhtä. Se on niinku ehdoton lemppari kaikista suklaista maitosuklaan kanssa. Let's testataan. No onhan tää nyt hyvä. Mun mielestä siis Fazerin on kautta aikojen paras suklaa ja näin, joten kyllä tää saa sanotaan 4/5. Seuraavaksi tulee saman yhtiön tuottamaa vähän tulisempaa tavaraa, eli Turkin pippurit. Nää on tosiaan Turkin pippurin hedelmä, eli näitä ei pitäisi niin kirpeitä olla, joten testataan nyt jokaista makua, eli otetaan aika tämmönen vähän sinertävä. Ei oo aikaa nyt imeskellä. Joo, kyllähän tää sinertävä oli ihan hyvä. Otetaan seuraavaksi oranssi.
Mun mielestä tää oranssi ei ollut kovin hyvä. Ja seuraavaksi sitten punainen. Mun mielestä tää punainen on kyllä, maistuu suoraan sanottuna aika paljon saippualle. Ja siis kyllähän nää ihan hyviä on, mutta en mä näitä siis ite niinku osta, vaan vaikka jos mä ostan karkkia. Ei nää mene kyllä mulla kovin korkealle, joten joudun antamaan ehkä semmonen 3/5. En osaa sanoa mitä, mutta ei nää kovin hyviä ole. Niin ja olihan täällä tämmönen ruskea, tai tämmönen vähän rusehtava, kun vähän kaiveli. Mä unohdin tosiaan tän äsken. Tää on kyllä tosi hyvä. Tää maistuu jotenkin vähän kolalle, joten kyllä tää saa tää pussi nyt tän ruskean jälkeen niin 3,5/5. Seuraavaksi meillä on kaikkien rakastamaa Juicy Drop Gummy Dippers. Juicy Droppeja on tosiaan kahdenlaisia, missä on se tikkari ja näitä missä on tikkuja ja näitä dipataan tuonne kirpeeseen kassikkeeseen. Let's testataan. Onhan tääkin nyt tosi hyvää. Legendaarinen tuotehan tässä kyseessä on ollut aika pitkään jo myynnissä, joten kyllä mä oon tosi arvosanaksi 4/5. On hyvin. Sitten meillä on kaikkien lapsuuden lempitikkari eli Chupa Chups Melody Pops. Eli tähän tosiaan tän ovelluus on se, että tähän voi viheltää. Niin siis on aika läppä tää tikkari niinku. Joo. No siis onhan tää niinku hauska, mutta ehkä niinku vähän sellainen liian läppä jotenkin, mutta siis arvosanaksi mä antaisin ehkä semmonen 3/5. Niinku, tää on hauska, mutta ei tää niinku erityinen oo niinku sillä. Jotenkin. No niin, nyt on sitten kaikki herkut maisteltu. Teillä oli hyvää herkkumaku. Ja kommentoikaa tuohon alle, että pitäisikö mun tehdä lisää tällaisia, eli vaikka 2. osa. Ja muista painaa peukkuvideolla ja tilata mun kanava, niin sä autat mua todella paljon. Pidemmittä puhetta, me nähdään seuraavassa jaksossa. Moro! Mikäli universumin paras sisältö kiinnostaa, paina peukku ja tilaa kanavaa.